Onko hampaat pesty? Joo. Onko valmista? Missä sä tänään olit? Puskalla. Missä? Puskalla. Vai oliko sä puistossa? Vai puitu. Puistossa. Oli. Oliko siellä kivaa? Joo. Oliko? Oli siellä palloja. Mikä oli? Pallo. Pallo. Mitä muuta? Mitä muuta siellä oli? Poikia tyttöitä. Mitä sä teit? Laskemassa ja keitu. Keinumassa. Joo. Olitko hiekkalaatikolla? Häh? Olitko hiekkalaatikolla? Oli. Mitä sä leikit? Vauvalakka. Minkä kanssa? Vauvalakka. Leikit hiekkalaatikolla vauvan kanssa. Joo. Mm-hmm. Mä olin mennyt mä päin. Mm-hmm. Millä sä menit sinne? Mä olin näin mennyt kauppaan ja näin taputin. Mihin sä nyt menet? Sitten mennään sinne oppiin. Eikö mihin sä nyt menet? Ja sitten mä sinne pokkaran Eikö sä ole nyt menossa nukkumaan? nukkumaan. Eikö sä mene? Meetkö sä nukkumaan nyt? Joo. Onko sä väsynyt? Mä voin mennä isin viereen. Isin viereen menisit nukkumaan. Joo. No, pitäisikö sun mennä kuitenkin omaan sänkyyn? Ei, mä voin mennä ton isin. Mm-hmm. Mä